Miljardeja vuosia sitten alkulimasta ihmiseksi. Käytössä on koko arsenaali saadaksemme homman maaliin. Haluamme valtaa, seksiä, rikkautta, luulemme, se on meidän omaisuutta. Kusetamme muita, meitä narrataan, viisaat käyttää tyhmempää, ei sekään toiseksi jää, se vain usein kiinni jää. Tekosyitä, kaunistelua, liiottelua me lausumme, valkoisia valheita, selityksiä, mustamaalausta me suolamme. Alttarilla nainen, voiton riemu hymy kasvoillaan, vaikka saaliina on vain mies valheillaan. Tavarat hyllyyn jäis, jos totta puhut näistä. Politiikko ei yhtään ääntä sais, jos rehelliseksi hurahtais. Päästäksemme omaan maaliin, tehdään toimet omaan malliin. Fuskaamalla päästään perille, uhrit raamitaan perille. Talous on vain oma käsityksemme, yhdessä me luomme sen. Yhteiskunnan käsitystä totuudesta ei kyseen alaisteta moista. Sitä vannoo perhe, koulu, kaverit ja uskonnolliset seuratkin. Ja siihen uskoo poliitikko. Entä totuus sinun, agnostikko? Jos totuuden puhumisen olisi meillä hoppu, se olisi ihmiskunnan loppu.